Suutupe. Täällä on Nuupiseit. Ei, mikä helvetti. Jonne pelaa taas. No, moi. Jaha, kukas toi typyliini? Vittu. Saadaan. Join. Missä menit, Cat? Cat, oot? Mä juoksen jossain. Ai hello. Kuka mikä täällä pääs? Mä en tiedä minne sä menit. Taaksepäin. Joo, sä oot siellä. Mä en kerkeä kävellä sekas tänne. Se aluu tänne eka osua seinään. Mitä tässä tehtiin? Mä en muista. Ai mikä? Sun pitää mennä semmoselle vähille. Mikä sun Mikä tulee tohon? Vai. Kerkesin. Just yhden. Ei. Vittu mikä on. Tätä. Ei, lime! Vihreä, lime. Kerkesit. Me ollaan samassa. Like the green. Tässä. Like the green on tässä keskellä. Joo, mä tiedän. Pink, tässä. Pink. Mä en ikinä. Pink. Voi vittu. Range. Magenta. No tätä. Toivottavasti se on tätä. Yes. Minkä Näin, monista? tuo. Mistä näkee? Täällä on aika paljon vielä. Ei. Täällä on green. Mulla lakas. Ei. Cat, kato siellä. En mä katso yhdellä. Red. Ei. Perkele. No niin, mä kuolin. Ai paska. Joo. Paina sitä huppi. 19, joo. Oi perkele, kun perppuun osu. Pois. Oje. Taas täällä. Ota Se huom. toinen kierros. En vielä. Tänne. Toinen kierros mennään. Mä tipuin enemmän kuin Cat. Mene huoneeseen. Eikö sun? Auksen päälle takas. No aivan sama ei tarvitse. Näin. Tulple! Ei! Cat, kato minua. Et oo tosi vaan. No niin. Mä seuraava kerran Hammer Games. Taas. Hyvä. Mikä väri sä oot? Nahkahousut, nahkarintapassari on toisinpäin. Onks sulla punainen? Mulla on keltaiset kengät. Joo, okei, sä oot intiaani. Mitä? Tänään intiaani. Mitä indiaanit? Vittu, sun pitää mennä ton toisen tommosen kultajätkän luo ottaa sekin ilman mun tappuas. Me ollaan puolella, ei ketä tule tappaamaan. Mä oon teidän puolella. Meitä enemmän. Okei, ei oo. No niin, mä Meille haisen. pöllitti teidän. Jep. Vittu, siellä outo! Siin joku tyhmä jäi mun kaa tappelee. Okei. Mä juoksen sun ohi. Näkymättömän. No niin, nyt lähet. Sä oot näkymät. Niin jo. Äkkiä. Mä en halua kuolla tänä yönä. Sä oot näkö chestiä. Mä haluan tappaa nää. Cowboys, 1. Joo, me ollaan voitolla. Paska. Ei, sä olit jo varmaan toi... Se... Mikä se on? Kuningas. Oi paras.
Nuupi, mennään sun servuun. Minä menen. Ei se oo aukikaan. Paska. Siksi sä melkein hajos se seru. No mut potkittiin ulos sillä. Miksi? Tiedätkö, onko sulla Pixel Spark? Pixelmon. Nuupi. On mulla Pixel. Niin, Nuupi. Onko sulla Hamatsi? on. Osaat sä tehdä servun? Mikä osais? Osaatko Pixelmon? Varmaan. No, voitko tehdä? Tämän raudin jälkeen. Niin voidaan tehdä 2 videoita, niin sitten mä voin valita.